Terve! Tänään mä kerron teille sellaisia too much information juttuja itsestäni, joita te todennäköisesti ette haluaisi tietää, joita te ei tarvitsisi tietää, mutta saatte ne tietää kuitenkin. Joten nauttikaa. Mä tiedän, miltä korvavaikku maistuu. Se on aika sellainen härskin kitkerä. Ja ennen, kun te luulette siellä, että mä syön päivittäin korvavaikkoa, niin ei. Mut joskus nuorena on maistanut ja tiedän siis, miltä korvavaikku maistuu. Ei hyvältä, en suosittele syömään, en sitä itsekään säännöllisesti tee. Aika usein mun pottuvarpaan kynsi, niin se kasvaa aika pitkäksi. Et se kasvaa niinku vähän liiankin pitkäksi, mutta miksi sen leikkaisi? Koska niinku, kun sä vedät sukat jalkaan, niin ei kukaan näe sitä ja no joo, pitäis leikata vissiin varpaan kynsi. Mä en koe minkäänlaisia tunnontuskia siitä, että mä oon koko päivän kävellyt kaupungilla, kulkenut siellä eestaas jne. Ja sitten kun mä tuun kotiin ja syön ranskalaisia, niin mä voin syödä niitä tälleen pesemättä käsiä. Kehossa säilyy sellainen sopiva bakteerikanta eikä tuu niin kipeäksi. Mä käytän rehellisesti sanottuna hammaslankaa vaan silloin tällöin. Mä en käytä sitä päivittäin. Hampaat mä sentään pesen joka päivä kahdesti. Onneksi, Mutta hammaslankaa silloin tällöin, mutta ei todellakaan päivittäin. Itse asiassa yllätyin vähän aikaa sitten, kun mä kuulin, että sitä pitäisi käyttää päivittäin, mutta en ole vaan oppinut. Purkan nielaseminen tai sen sylkäseminen maahan mun mielestä molemmat aika ällöttäviä ajatuksia, joten mä vaan puren purkkaa vaikka koko päivä ennen kuin tulee roskis vastaan. Ja jos sitä roskista ei ole lähelläkään, niin rupee kyllä ahistamaan niin pirusti. Mun piilolinssi, ja mullahan on siis piilolinssit, niin niitä täytyisi käyttää kuukausi kerrallaan. Ja mä oon nyt teille täysin rehellinen, tää ei ole mikään hyvä juttu. Aika usein käytän 3 kuukautta kerrallaan niitä piilolinssejä. Ja sitten heti jos silmässä rupeaa jotenkin tuntua, että ne kuivuu helpommin tai muuta, niin sit mä vaihan ne. En tiedä sitten mitä tää tarkoittaa pitkällä tähtäimellä, mutta ainakin kaikissa check-upeissa mulla on sanottu, että mun silmät on kunnossa, joten mä oon kerran kokeillut sheivata mun jalkakarvat ja kerran oon kokeillut sheivata mun kainalokarvat. Kainalokarvat mä testasin sheivata jonkin aikaa sitten sen takia, että mä ajattelin, että jos sheivaan ne, niin ehkä ei hikoile niin paljon. Se ei ollut fakta. Ja jalkakarvat joskus tein, kun mä en ollut ihan varma, että onko ne cool vai ei. Ja mä voin sanoa, että ne on ihan cool. Mulla kasvaa kevyesti YK:t, eli yhdistyneet kulmakarvat, jos mä en tee asialle mitään. Mä oon nyt sit kuitenkin päättänyt itseni vuoksi ja kaikkien teidän vuoksi, että mä teen asialle jotain. Joskus junnuna, kun mä tykkäsin lasketella, niin laskesteluhissin avusteet sylkäs aina silleen siististi, että ne laittoi kielen silleen tälleen mutkalle. Ja sitten ne sylkäs tavallaan silleen sellaisessa kaaressa se sylki ja lenti pitkälle. Niin totta kai junnuna se piti opetella ja mä osaan vieläkin sylkästä silleen. Mä osaan myös tehdä kielellä näin. Mä oon parhaimmillani lihonut kuussa 8 kiloa ja laihtunut kuussa 5 kiloa. Nuorena mä aina lauloin suihkussa ja mä sain aina kuulla siitä äitiltä, että mitä sä nyt laulat taas suihkussa. Yleensä omaa keksimiä biisejä vielä, mutta nykyään mä aina kuuntelen musaa suihkussa. Eli musiikki on säilynyt mun suihkukokemuksessa mukana. Mä kaivan korvia ihan millä vaan. Kynä, check, grillitikku, check, klemmari, check, puunoksa, check. Se on vaan sellainen niinku huono tapa ja tavallaan sellainen niinku pakko mielle, mistä mä en oo vaan päässyt eroon. Ja siis tiiän kyllä, korvia ei saisi kaivaa eikä puhdistaa, mut mä teen sitä päivittäin. Mä purin junnuna aina kynsiä, mut sitten mun äiti sanoi mulle, että jos et enää koskaan pure kynsiä, niin saat 5 euroa. Ja se oli niin hyvä diili, niin helppo 5 euroa, että mä lopetin kun seinään kynsien puremisen, enkä pure enää ollenkaan kynsiä. Se oli kyllä aika hyvä diili myös äitiltä. 5 euroa, niin poika enää pure kynsiä. Tää on vähän ikävä tässä myöntää, mutta mulla on sellainen ongelma. Kun mä lähden kotoa, niin melkein aina mä joudun palaamaan takas hissiltä tai portailta tai mistä vaan tsekkaamaan, että mun ovi on mennyt kiinni, ulko-ovi. Ja Miisakin on aina silleen, että no kyllä se ovi nyt on kiinni. Ja niinhän se aina on ollut, mutta joku mulla vaan, että on vähän niinku sellainen hella jäi päälle -efekti. Se on mun tällaisen vainoharhaisuuden pahin kulminoituma. Me ollaan varmaan kaikki joskus nuorena pissattu järveen. No, mä oon nuorena paskonut sinne. Kiitos, että katsoit tämän videon. Kertokaa alhaalla joku teidän sellainen nolosalaisuus tai juttu, mitä kaikki ei teistä tiedä. Kertokaa, mitä te tykkäsitte tästä videosta ja laittakaa tykkäystä, jos tykkäsitte. Ja sanokaa myös, haluatteko nähdä toisen vastaavanlaisen videon tai tämän tyylisiä videoita, haluatteko nähdä lisää. Erittäin hyvää päivänjatkoa teille ja se ei olisi kuule mitään muuta kuin moro!